Liikennepuisto on koko perheen ilmainen palvelu, jossa opetellaan kulkemista osana tieliikennettä hauskalla tavalla. Liikennepuistosta löytyy iso ajorata, jossa liikutaan polkuautoilla, pyörillä, sähköttömillä kulkuvälineillä tai kävellä. Ennen radalle menoa pääset opettelemaan liikennekäyttäytymistä lyhyessä liikenneopetustuokiossa, jossa opitaan turvallisia tapoja kulkea liikenteessä. Suositusikä polkuautolla ajamiseen on 6-12 vuotta. Alle 6-vuotias, mutta 4 vuotta täyttänyt, voi ajaa polkuautolla vanhemman kulkeessa rinnalla. Perheen pienimmät pääsevät myös harjoittelemaan omalle erilliselle alueelleen. Liikennepuisto sijaitsee Kalevassa uimahallin ja maauimalan vieressä. Ajoradan lisäksi löydät puistosta kesäkautena kioskin, joka tarjoaa kesäherkkuja jäätelöstä limu. Liikennepuistoon saavut autolla, julkisella liikenteellä tai kävellä. Nähdään liikennepuistossa!